Han er god Aksel. Du må tro i min. Ami. Hva er det så? Tällaiset. Me syödään näitä Beyblastereita. Niin. Tässä on apple, water lemon. Watermelon ja lemon. No niin, tästä lähtee. Ja minä syön lemon. Persese. Mulla ei palta yhtään. Miikalla on yksi ja sieltä palaa suu. Mulla on kolme, mulla ei pala suu. Toi sylkäs ne pois. Mä en sylkäsy mitään pois, mulla on ne kolme eikä tullu missään. Tolla vielä. Tolla on vaan yksi. Millasta? Tässä vois ottaa kyllä pari lisää. Siinä on taas se urpo. Siellä alkaa kuvaa sitä. Jumala, tuikkaa se pystyy. Meillä lähtee hakemaan. Oliks tää video tässä? Kai, koska kenelläkään ei enää polta. Ja se on moro!